Uukki on suomalainen IT-alan yritys, joka erikoistuu nettisivujen kehittämiseen. Uukin tavoitteena on tarjota suomalaiselle yritykselle helppo ja halpa tapa saada itsensä näkyville netissä. Mahdollistamme nettisivut pienemmillekin yrityksille kuukausimaksun ansiosta. Pitämällä nettisivuja yllä kuukausimaksulla pystymme minimoida sinulle tulevan riskin pitämällä kaikki nettisivujen hyödyt mukanaan. Ensimmäinen askel nettisivun hankkimiseen on käyttäjän tekeminen uukki.comissa. Käyttäjän tehtyä pystyt tekemään kyselyn siitä, minkälaisen nettisivun haluat. Me teemme kyselyn pohjalta nettisivullisen suunnitelman, jonka käymme läpi yhdessä. Kun pohja on käyty läpi ja tarvittaessa muutokset tehty, pystymme aloittamaan nettisivun teon. Kun nettisivu on tehty, annamme sinulle linkin sivun väliaikaiseen domainiin, jossa voit käydä katselemassa sivua ennen kuin se julkaistaan. Kun nettisivu on käyty läpi, se on valmis julkaistavaksi. Jos olet kiinnostunut omasta nettisivusta, lisätietoa saat uukki.comista.